Voisi vannoa, että se ei oo ennen tehnyt. 20 tiedostoa, Sky. Sori. Jumala kautta. Ei herra, ei tässä tuu yhtään mitään, että mä en hakkaan näin pelaa. Mistäkki on näin. Käytäs. Mitä? Hahaa, Juke. Mä yritin hyppää mua omaan bumerangin vaan. What? Vitsi mä ovnaan. Onko se armo? Oh fuck. Ei oo se. Mihin sä menit? Nyt pääsit takaa. Eiks ollu hieno Juke? Oh fuck. Oho. Nyt mä otan sitä pikkua. Mikä mun tappu? Paro. Tää on muut mun basicille. Enää, mä voin paroniin basicille. Basic attack 42.